Tervetuloa Kirjakästin pariin. Meikäläinen on Tuomas. Mun nimi on Anni. Ja tämän podcastin ideana on tosiaan se, että me tuodaan omasta elämästä ajatuksia teille. Ja sitten tuodaan aina joku kirja, mistä me sitten kerrotaan vähän lisää, mitä me ollaan luettu. Ja toivotaan, että inspiroitaisiin teitäkin kuuntelijoita lukemaan sitten itse nämä kirjat, mitä näissä jokaisessa jaksossa esitellään. Ja tästä tulee ainakin meidän näköinen podcasti. Joo, ja sitten just se, että saadaan laajennettua omaa ajattelua ja sitten myös kuuntelijatkin pystyy sit laajentamaan omaa ajattelua tämän podcastin kautta. Ja sitten jos itse kiinnostuu kirjoista vielä lisää, niin niiden kautta. Kyllä. Ja meidän päivän aiheena on tänään, että onko elämä merkityksetöntä? Ja tähän kirjana meillä on Frank Martelan Elämän tarkoitus, suuntana merkityksellinen elämä. Kyllä. Ja sitä ollaan lueskeltu. Ja... Tämä on itse asiassa ihan ensimmäinen kirja, mitä mä oon ikinä lukenut. Okay. No ei oikeastaan ihan ikinä, mutta sanotaan näin, että ala-asteen pakotettujen kirjanlukuhetkien jälkeinen ensimmäinen nautinnollinen kirja, jota olen lukenut oikeastaan. Niin joo. Okay. Täytyy kyllä sanoa, että oli kyllä semmoinen kirja, että inspiroi itse ainakin lukemaan enemmän. Et mitä mekin suositellaan, niin kannattaa valita kirja silleen, että jos sua kiinnostaa joku aihe siitä, niin sitten valitsee sen kirjan ja koittaa lukea jonkun verran edes sitä kirjaa. Ei ole pakko lukea koko kirjaa. Niin, ja sitten voihan sieltä valita sisällysluettelosta vaan yhden kiinnostavan otsikon ja sitten lukea vaikka pelkästään sen, mitä siellä alla lukee. Et ei sitä tarvitse lukea kannesta kanteesta kirjaa. Että, kyllä. Silleen... Se on juuri näin. Se on ollut ehkä itsellekin semmoinen, mitä on joutunut opettelemaan, että ei ole oikeasti pakko lukea koko kirjaa alusta loppuun asti. Mutta joo, niin syvennetäänkö siihen jakson aiheen pari, eli just tämä elämän merkitys ja tarkoitus. Täällä on heti ensimmäisenä kysymyksenä suoraan syvään päätyyn, että mitä merkityksellisyys tarkoittaa? Niin, mä muistelen nyt, mitä mä luin tuosta kirjasta, niin siinä ainakin eroteltiin todella vahvasti se, että elämän merkitys ja elämän tarkoitus on vähän niin kuin kaksi eri asiaa. Niin. Eli vähän niin kuin elämällä ei välttämättä ole mitään, tai ihmiselämällä ei välttämättä ole mitään niin syvällistä tarkoitusta, mutta se elämä on silti merkityksellistä. Eli vähän niin kuin, että niitä asioita, mitä sä tykkäät tehdä, niin se on se sun elämän merkitys oikeastaan. Ja totta kai sitten... Toi elämän tarkoitus-sana on sitten jotenkin hämäävä. Se on aika... Se laittaa jotenkin aivot solmuun, koska... Kyllä. Niin. Se ehkä se jotenkin sotkee että mitä tapahtuu. Kyllä, jep. Mulle ehkä ainakin merkitys on oikeastaan sitä, että on ihmisiä lähellä. Se on mulle tosi tärkeää. Niin. Ja ylipäätään sellainen merkityksellisyys, että mä elän itselleni mukavaa elämää, jos sen voisi noin sanoa. Niin. Että sellaista elämää, mitä mä nautin elää, niin se on se merkitys. Ehkä. Niin. Niin ehkä sitten myös semmoinen, että tietyllä tavalla kokee, että jos mietitään vaikka jotain vaikka uraan liittyen, että se olisi sellaista, että sä koet, että sä voit auttaa muita myös siinä, että se ei ole vaan semmoista, että miten se nyt selittäisi? Niin, että kaikki semmoinen tekeminen, mikä edistää muiden hyvinvointia ja sun omaa hyvinvointia, niin kaikki sellainen on kaikista eniten merkitystä tuovaa tekemistä. Niin. Sillä mäkin se ehkä näen. Joo. Ja siitähän esimerkiksi toi Frank Martela tuolla kirjassakin puhuu tosi paljon, että se, että auta muita, niin autat itseäsi. Se oli ehkä semmoinen nosto, mitä sieltä voisi myös nostaa. Eli kun auttaa muita, niin auttaa myös itseään ehkä elämään merkityksellisempää elämää. Niin, mutta silleen jokaisellahan se on ihan oma juttu, että ei sitä voi lähteä vertailemaan. Että, että jos jonkun mielestä on tärkeää vaikka tehdä muille ruokaa, niin toisen mielestä sit se ei ole ollenkaan, siinä ei ole mitään merkitystä. Että... Kyllä, ja he kaikki voi olla lääkäreillä tai sairaanhoitajia tai ensihoitajia tai vastaavaa. Että kyllä kaikilla on kuitenkin se semmoinen, että oma tyyli, mikä edistää muiden hyvinvointia.
tai oma juttu. Mut joo. Entä mikä on sitten just tälleen rakkauden ja ystävyyden rooli siinä merkityksellisyydessä? Mun mielestä se on ainakin aika iso. Niin, se on kyllä, niin se on varmaan, on se silleen ydin. Kyllä, ja kun mietitään ylipäätään sitä, että kuinka paljon nykyyhteiskunnassa ollaan menty enemmän semmoiseen yksilöajatteluun, että vähän niin kuin minä olen yksilö. Ja sitten loppujen lopuksi esimerkiksi tuossa kirjassakin mainittiin, niin ihminen on vähän niin kuin kuitenkin suhdelo, ei yksilö vaan suhdelo. Se oli itse asiassa tämän Frank Martelan tällainen sanonta. Joo. Mutta niin mitä se tarkoittaa? Niin, se ehkä tarkoittaa oikeastaan sitä, että me loppujen lopuksi ihmisen perimmäinen tarkoitus on täällä olla osana jotain yhteisöä ja muita ihmisiä. Ja ne muut ihmiset on täällä se, mikä luo elämästä niin kuin oikeasti sellaista iloa ja merkitystä. Vaikka sitä kuinka ajattelisi, että että yksin täällä eletään. Ja kyllä on niin kuin yksilö on todella tärkeässä roolissa, mutta kyllähän se niin kuin yksilö toimii aina jossain suhteessa muihin. Niin. Ja ylipäätään jos mietitään ihmisen ajatteluakin, niin sekin rakentuu toisten ihmisten kautta. Niin, jos miettii jotain pientä vauvaa, niin jos ei se olisi vuorovaikutuksessa kenenkään ihmisten kanssa, niin ei se varmaan niinku, mä tiedän, ajattelisiko se mitään. Tai siis niinku oppisiko se oikeasti mitään sitten. No nimenomaan. Tai silleen, että onhan niitä jotain susilapsiakin, jotka on elänyt susien kanssa, tai onko se joku taru vai onko se oikeasti totta. Ei se kai ole. Mä en tiedä, onko se totta. Mutta niin. On ihmisiä, tai on tutkittu, että on ollut, tai löytynyt sellaisia lapsia, ketkä on joutunut elämään vaikka just niinku apinoiden tai no en tiedä onko susien kanssa, mutta ylipäätään on löytynyt siis sellaisia lapsia, ketkä on elänyt niinku villinä. Mutta joo, se on niinku, se ylipäätään on niinku, mun yksi kaveri just itse asiassa teki yhden hyvän videon sosiaalisen mediaan tästä tähän aiheeseen liittyen, että sä olet vähän niinku se niinku sun 5 lähimmän ihmisen niinku kokonaisuus tai summa. Niin. Eli vähän niinku se, että kuinka ne ihmiset, ketkä sun lähellä on, niin sä oot vähän niinku samantyyppinen kuin ne ihmiset. Niin. Koska ylipäätään se, että kuinka paljon sä vietit aikaa vaikka tietyissä piireissä, niin sit yleensä sä oot vähän sen yhteisön näköinen tai niin susta näkee, että sä kuulut siihen yhteisöön. Niin. Että jos on tosi negatiivinen vaikka ilmapiiri jossain kaveriporukassa, niin sit yleensä säkin oot vähän negatiivisempi tai niinku, jos vaikka mennään huonoille teille joskus yläasteelle, että mennään sinne kulmalle vähän kokeilee ensimmäisiä tupakan polttoja, niin sitten yleensä niinku, jos niiden kanssa rupeaa liikkua enemmän, niin todennäköisesti porukka myös polttaa usein. Ei se sitä tarkoita aina. Mun mielestä tossa myös on vaikutusta sillä, että niinku mitkä on vaikka sun henkilökohtaiset tavoitteet ja unelmat, että voihan olla niinku väliaikaisia tilanteita, että sulla vaikka 5 lähintä henkilöä on sellaisia, millainen sä et vaikka itse haluaisi olla, mutta sitten sä oot itse lähtenyt niinku uudelleen pohtimaan sitä, että mitkä olisi sun niinku vaikka millaisia olisi sun unelmat ja tavoitteet, niin sitten kun sä alat niitä elää todeksi, niin sitten se jossain kohtaa se sun vaikka kaveripiiri voi sit muuttua sen kautta, että kun sä tajut, että ei sua sit kiinnostakaan oikeasti hengata siellä jossain kulmalla vetävässä röökiä tai muuta. Että se on totta, ja siis kyllähän niinku, varsinkin siis kun vanhenee tai niinku tulee ikää, sanotaan siinä 20 ikävuoden jälkeen, niin ainakin itsellä on tapahtunut osittain silleen, että vähän niin kuin, että ei ole enää ne samat tai on samat kaveriporukat, mutta ei välttämättä vietä enää niin paljon aikaa, eikä edes välttämättä halua olla samanlainen ihminen kuin ne ihmiset tai on erilaisia tavoitteita. Et sekin on myös tärkeää, että sä vähän niin kuin oot erilaisissa kaveriporukoissa, etkä myöskään sulje mitään ihmisiä pois sun läheltä sen takia kokonaan, koska jos ne on vaan niin kuin erilaisia kuin sinä, se on eri asia, jos on niin kuin joku rikollisuus tai joku tällainen, niin sitä nyt ehkä se kannattaa ehkä sulkea pois lähipiiristä, mutta jos mietitään, niin se vaan myös lisää sun ajattelukapasiteettia ja sä pystyt ajattelemaan eri tavalla, kun sä oot erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä, mutta se, että ehkä kenen kanssa sä vietät eniten aikaa, se on ehkä se pointti. Niin. Noihin tavoitteisiin ja unelmiin liittyen, että niin kun, millainen rooli niillä on sit siinä merkityksellisyyden tunteessa. Että siinä kirjassa puhuttiin niinku siitä, että jos ne sun tavoitteet, mitä sulla on elämässä, niin ne on niinku perustarpeiden kanssa linjassa. Elikkä niinku sellaisten, että autonomia, niin, autonomia, kyvykkyys ja
mikä se on, yhteisöllisyys. Yhteenkuuluvuus. Niin, yhteenkuuluvuus niin tämmöisten perustarpeiden kanssa linjassa, niin sitten ne niin kuin lisää sun hyvinvointia, ne tavoitteet. Eli autonomia on vähän niin kuin se, että sä koet pärjääväs niin kuin asioissa. Ja sä saat itse päättää asioita. Sun niin kuin elämää jollain tasolla. Kyllä. Että sä koet, että sä oot hallinnassa omasta elämästä ja omista päätöksistä, niin se on autonomia, yhteenkuuluvuus, että sä koet kuuluvasi johonkin porukkaan tai sut hyväksytään johonkin. Niin. Mikä se kolmas oli? Kyvykkyys. Niin, kyvykkyys, että sä koet, että sä pystyt tekemään asioita. Niin. Ja sitten jos ne on niinku tarpeiden kanssa ristiriidassa ne tavoitteet, niin sitten se voi lisätä pahoinvointia. Että oli tehty semmoinen tutkimus, missä ihmiset, niinku, oli semmoinen porukka, jotka laittoi niiden tavoitteiksi niinku vaikka rikastuminen ja menestyminen ja hyvä ulkonäkö ja näin. Ja sitten toiset, jotka oli laittanut enemmän tavoitteeksi, että haluaa syventää ihmissuhteita ja niin kun, lähteä just vaikka tekemään jotain itselle niin kun merkityksellistä asiaa. Niin molemmat, kun ne oli asettanut sen tavoitteen, oli päässyt sinne kyllä tavoitteeseen. Että jos se niin kun, vähän niin kuin, että varo mitä toivot tietyllä tavalla, että voit vaikka saada sen, tai että niinku, niin tavoitteet yleensä menee toteen, niin sillä on merkitystä, että millaisia sä luot, koska sitten ne, jotka oli vaikka toivonut vaan niinku just ulkoista menestystä, niin sitten kun ne oli saavuttanut sen tavoitteen, niin sitten ne olikin kokenut, että se lisäsikin enemmän jotenkin niitä niinku pahoinvointia, koska se ei sitten niinku tullut ehkä sieltä niinku perustarpeista se. Niin, kyllä se ei ollut ehkä sisäisesti motivoitu tai sellainen niin kuin sisäisesti motivoitu arvo. Että sä nyt haluat vaan todella paljon rahaa tai versus se, että sä haluat hyvinvointia ja siihen osittain myös liittyy vaikka raha. Niin. Että jos sä haluat hyvinvointia itsellesi ja läheisille, niin todennäköisesti jos sä tarvitset rahaa siihen hyvinvointiin, niin se tulee sun luoksesi. Mutta jos sä haluat vaan rahaa, niin silloin sä et saa välttämättä sitä tietyllä tavalla sitä niin kuin hyvinvointia siinä samalla, vaan sä saatat kyllä saada rahaa, mutta sä et välttämättä voi hyvin. Tai se, että vähän niin kuin mitä se oli se Alan Wattsin laki, käänteinen kuin backwards love, niin kuin käänteislaki tai joku tämmöinen käänteinen laki. Niin, että silleen, että jos sä vaikka tavoittelet niin kuin rahaa, että se niin kuin on sulle merkityksellistä ja sä haluat sitä niinku tosi kovasti, niin silloin sä asetat sen vähän niinku semmoiselle pilarille, mikä se on semmoinen, vähän niin kuin, että se on tuolla korkeammalla, niin sulla tulee niinku pidempi välimatka tietyllä tavalla siihen, että sä koet, että sä vaan tarvitset sitä, mutta sä et niinku ajattele, että sulla olisi se jo tietyllä tavalla, niin siihen kun tulee niin iso tämmöinen niinku, vähän niin kuin ristiriita siihen nykyhetkeen, siihen, että mitä sulla pitäisi olla, niin sit sä et todennäköisesti tule saamaan sitä, tai se on niinku paljon niinku vaikeampaa. Kyllä itse asiassa tuossa kirjassa puhuttiin just siitä, että onnellisuus on kehno tavoite. Siinä puhuttiin siitä, että miten niinku nykyyhteiskunnassa ihmiset tavoittelee onnellisuutta ja hyvää oloa, ja oikeastaan koittaa vaan karttaa sellaista niinku huonoa oloa kautta, mikä ei edistä heidän niinku hyvinvointia tai arjessa tällaista, niinku, mikä tuottaa huonoa oloa. Niin se, että mitä enemmän sä ajattelet, että sun täytyy olla onnellinen ja sulla tavoitteena olla onnellinen, niin siinä tulee taas tämä sama efekti, että sit se onnellisuus on täällä ja sä oot täällä. Ja aina tulee jotain uusia juttuja, millä sä olisit mukaan onnellisempi, kun sä saavutat jotain. Niin sit sä niinku juokset sellaista kilpajuoksua näin, että tässä menee onnellisuus, sä menet tässä, mutta sä et ikin saavuta sitä. Koska se menee kyllä koko ajan eteenpäin ja aina voi olla jotain paremmin, mikä voisi tuoda enemmän onnellisemmaksi. Niin, mutta eikö sitten niinku, tietyllä tavalla kärsimyksen kautta voi niinku kokea merkityksellisyyttä tai niinku kärsimysten ja vastoinkäymisten kautta? Ja siinä ainakin tuo sitä semmoista, jos nyt vaikka puhutaan, tuossa kirjassa puhuttiin tosi paljon siitä, että on niinku elämän merkityksellisyys, sitten on elämän tarkoitus. Niin merkityksellisyys on sitä, että sä elät itsellesi merkityksellistä elämää, mutta elämän tarkoitus taas on ehkä isompi kokonaisuus siinä, että mikä ihmiselämän tarkoitus on. Niin että se ehkä tuo ihmisellä ainakin semmoista kokemusta siitä, että täällä on joku tarkoitus ja se tuo lisää myös sitä merkityksellisyyttä, koska sä koet, että sä pääsit yli jostain todella vaikeasta ja sä oot tehnyt sen asian eteen jotain. Niin, tarkoitus päästä sen asian yli vai? Niin, ehkä että se on tarkoitus päästä sen asian yli. Niin. Ja sitten sulla on koko aika joku tehtävä vähän mitä sä teet.
Mulla tulee mieleen joku GTA. No ei ehkä mikään GTA tänne tehtävä heisti, mutta siis mutta ehkä sellainen, niin kuin, että jos sulla on joku tämmöinen vaikea juttu, mitä sä koetat niin kuin selvittää, joku ongelma vaikka, Joo. niin sit sulla tulee siitä semmoista elämän merkityksellisyyttä siihen sun arkeen, että hei, että mulla on taas huomenna toi tehtävä, mitä mun pitää niin kuin koettaa ratkaista. Niin. Ja tässä on menty ehkä enemmän nykyyhteiskunnassa siihen, että ne ei tule enää niin kuin ulkopuolelta, että ennen ollaan edetty yhteisössä, missä sun on niin kuin vaikka maalaisyhteisössä tarvinnut vaikka mennä niittämään sitä peltoa vaikka aamusta ja sitten on ne pitänyt lypsää ne lehmät ja sitten on ollut lapsia ja niillä on pitänyt tehdä ruokaa. Niin, että se on ollut semmoinen niinku elinehto. Niin, se on ollut vähän niin kuin se koko ajan, sulla on ollut automaattisesti ulkopuolisia juttuja, mitkä luo sulle sitä niin kuin tehtävää, mitä pitää suorittaa, jotta sä saat merkitystä elämään. Mutta kun nykyään ei ehkä enää, ainakaan ei ole niin sisäisesti motivoitua, koska sulla ei ole, niin kuin, no sanotaan näin, että kyllä ihmiset pystyy silleenkin, niin kuin, kyllä tällä työttömiä esimerkiksi on, mutta että se, että pystyy elämään niin, että sä käyt töissä ja elät sillä minimin rahalla, mutta ei se niin kuin suoranaisesti se, että sä käyt töissä, niin tuo sulle sitä ruokaa siellä, ei niin kuin, ruokaa pöytään. Niin, tai se ei ole myöskään, jos miettii, no on erilaisia työpaikkoja, mutta on semmoisia töitä, missä sä et näe sitä niinku vaikutusta niinku heti. Että jos miettii, että aikaisemmin on ollut vaikka tommonen, että sä lypsät jonkun lehmän ja saat sitä maitoa, niin sulla on heti konkreettisesti se maito siinä. Mä ehkä hain. Niin, että jos sä niinku teet jotain vaikka, no mietitään nyt vaikka jotain puhelinmyyntiä, tai no ehkä se on huono esimerkki. Mikä olisi semmoinen, mistä sä et heti näe sitä? No sanotaan vaikka, että no sulla on vaikka joku tosi pitkä joku tällainen myyntineuvottelu vaikka, että sä myyt vaikka jotain 100 000 jotain vaikka sanotaan tai jotain niin kuin laitetta vaikka jollekin yritykselle, niin sä voit myydä sitä vaikka puoli vuotta ennen kuin sä saat sen niin kuin kaupaksi. Niin, että ei sitä niin kuin sen yhden työvuoron aikana näe, että niinku siitä on saanut jotain niinku aikaa fyysisesti. Kyllä. Tai ylipäätään jos, no esimerkiksi, hyvä esimerkki jostain niinku tämän päivän semmoisesta niinku ehkä tollaisesta, missä näet niinku sitä sun tuotosta on vaikka joku, jos sä oot vaikka kaupassa töissä, niin sä hyllytät niitä hyllyjä, sä laitat sinne niitä tuotteita, niin sä näet, että okei, hei nyt mä oon hyllyttänyt tämän kohdan, niin tää on aika hienoa ja tässä on niinku nyt tosi hyvä järjestys ja näin. Niin siitäkin voi jopa saada ehkä sellaista, mutta sitten just tommoista, niinku, missä ei ole niin paljon sitä konkretiaa, joku toimistotyöt esimerkiksi. Niin. Tai jos sun pitää vaikka käsitellä jotain laskuja jossain yrityksessä, niin ainahan niitä tulee niitä jos on niinku osana sellaista vähän niinku jatkumoa, että siinä on niinku useampi vaihe, että joku asia saatetaan loppuun ja sä oot siinä niinku keskellä tekemässä sitä yhtä osaa siitä niinku kokonaisuudesta, niin sit sä et näe sitä silloin, kun se on valmis. Jos on autotehtaalla, sä teet aina sitä samaa, sitä vaikka sitä auton konepeltiä, niin sä et tule ikinä näkemään sitä valmistua. Niin, nimenomaan. Totta. Mutta joo, niin ehkä just sen takia se, että enemmän niin menty nykyään siihen, että ihmiset täytyy itse niin kuin löytää se semmoinen merkityksellisyys ja se, että mikä on se sun haaste, mitä sä vähän niin kuin päivittäin koetat ratkaista. Tai sitten jos sitä ei niin kuin itse mieti, niin hyvin todennäköisesti se sitten tulee jostain ulkopuolelta ja se ei välttämättä ole niin mieleinen haaste. Niin. Ja sen tai jos sitä ei kyseenalaista, niin mä mietin, että sitten se voi helpommin mennä siihen, että se ei ehkä tuekaan niitä sun perustarpeita. Että sit sä saatatkin tehdä sitä vaan niin kuin ulkoisista syistä esimerkiksi, että haluu rahaa tai haluu pönkittää omaa jotain ekoa. Tai sellaista, niin kuin, että sit se ei ehkä tuekaan niin kuin sitä, mikä olisi niin kuin parasta. Sinun omaa kasvua. Niin, tai silleen. Semmoista, että susta kasvaisi sellainen ihminen, mitä sä haluat olla. Se ei ehkä tue sitä. Niin. Kirjassa oli tämmöiset vähän niin kuin 4 merkityksellisyyden pilaria. Jep, että mitä sä voit tehdä tai mitkä on ne, mitkä luo kaikista eniten merkitystä elämään, vai? Niin. Joo. Täällä luki, että panosta ihmissuhteisiin. Joo, mun mielestä se on aika selkeä sille, jos mietitään, niin panostamalla ihmissuhteisiin sä saat myös itsellesi jotain niin kuin merkityksellisyyttä ja semmoista niin kuin hyvää oloa sun elämään. Se on aika selkeä. Niin jo, jep. Sitten toinen oli, että auta muita, niin autat itseäsi. Niin toi ehkä just sellainen, että vähän niin kuin se, että kyllä jokainen varmaan tietää sen, että jos
sä annat lahjan versus saat itse lahjan, niin sulla tulee parempi olo siitä, että sä annat muille jotain hyvää tai teet muille jotain hyvää. Niin siitä tulee todella paljon parempi ja merkityksellisempi olo kuin siitä, että sä itse saat vaan lahjoja. Niin, että olisiko se semmoinen niinku altruismi tai semmoinen, että sä niinku haluat pyyteettömästi toisille hyvää ilman, että sä saat sitä niinku itse heti vastapalvelusta takaisin. Ehkä tollanen, ja sit se täytyy ehkä silti ymmärtää siellä taustalla, että kun tekee, niin se, että sun täytyy ymmärtää, että kun sä annat, niin sä todennäköisesti et saa välttämättä heti takas sitä, mutta sä tuut kyllä sen saamaan takas. Täytyy vähän niin uskoa semmoiseen hyvään siellä taustalla, että kun mä annan ja niin teen muille hyvää, niin sit mä saan myös itselleni hyvää takas jossain kohtaa. Tule ihmiseksi, joka olet. Menettiinkö tällä sellaista, että sä olisit niin kuin nimenomaan aito oma itsesi? Sillä haettiin sitä, että mitä enemmän sä tiedostat niitä asioita, mistä sä itse pidät ja mitä sä tykkäät tehdä ja millainen ihminen sä haluat olla. Eli vähän niin kuin semmoinen itsetietoisuus, että kuinka paljon sä oot käynyt itsesi kanssa asioita läpi ja omia ajatuksia, että hei, tollainen mä haluan olla ja mä haluaisin vaikka tehdä ja tosta mä tykkään. Ja tällaisia ihmisiä mä haluan mun ympärilleni. Että mitä enemmän sä tiedät itsestäsi, niin sitä enemmän sä tuut sellaiseksi ihmiseksi, mitä sä itse haluat olla ja mikä tuo sulle merkityksellisyyttä. Ja mitä mä oon itse huomannut, niin mulla on ehkä se, että mä oon enemmän niin kuin nykyään ruvennut ajattelemaan sitä niin, että mä haluan olla enemmän just muille, avoimena muille. Ja sit mä koen, että mä oon sellainen ihminen, että mä oon avoimena muille ja avoimena myös muutokselle ja kaikelle, niin kuin, että kaikki voi olla mahdollista. Niin sit sitä enemmän mulla tulee myös itselle merkityksellisyyttä siitä, että mä oon semmoinen avoin ihminen. Mä en tiedä, saatko siitä kiinni sellainen niin kuin, että kun mä oon semmoinen ihminen, vaikka mä saan siitä hyvää oloa, että mä ajattelen, että mä oon semmoinen ihminen, että ketä vaan voi tulla mulle juttelemaan ja sanoa jotain. Niin sit siitä tulee sellainen, niin kuin, että hei, toi on aika merkityksellistä. Niin. Mut joo. Mitäs sulla? No mulla lyö nyt vähän tyhjää. Joo. Mut sä voit sanoa, jos tulee mieleen. Mitäs siellä oli sit seuraavaksi? Seuraavana oli, että ota kaikki kykysi käyttöön. Mitäs toi sitten tarkoittaa? Jos sanotaan, että sussa on vaikka jotain potentiaalia, niin voisiko ajatella, että sitten että sä pystyisit ottamaan sit sen potentiaalin oikeasti käyttöön. Vähän niin kuin piilotettu potentiaali, tai sellainen piilossa oleva potentiaali. Niin. Niin mäkin ehkä näen se just tolleen. Että se on vähän niin kuin, että ottaa kaikki kyvyt käyttöön, että mitä niin kuin pystyy tekemään ja silleen tekee tarpeeksi haastavia, mutta ei kuitenkaan liian haastavia asioita itselle. Niin sit pysyy semmoisessa, niin kuin varmasti jossain kohtaa käydään sekin kirja läpi, se flow. Niin. Se on tämmöinen hyvä, pysyt flow-tilassa. Eli semmoinen tila, missä niinku, vähän niin kuin ajantaju katoaa ja sä nautit vaan siitä tekemisestä ja koko niinku ympäristökin vaan niinku unohtuu. Mutta tosta toi ota kaikki kykysi käyttöön voi kuulostaa siltä, että sun pitäisi niinku yhtäkkiä tietää kaikki sun kyvyt ja ottaa ne heti käyttöön, kun ei sekään ole se pointti. No joo, ei. Tai silleen, että niinku, et jos mietitään, että epämukavuusalueella niin kun ihminen voi vaikka kehittyä, niin se, että jos sä vaikka toimit silleen, että sä haluisit niinku löytää niitä sun kykyjä ja sit sä löydät niitä silleen, että sä menet epämukavuusalueelle. Mutta jos sä oot koko ajan etsimässä niitä sun kykyjä tai jotenkin niinku siellä epämukavuusalueella kokeilemassa uutta, niin sit sekin on niinku liian raskasta tai niinku, et ei sitä niinku jaksa jatkuvasti, vaan silleen, että se on niinku sopivassa suhteessa silleen, että sä teet niitä juttuja, mitkä on sulle niinku semmosia turvallisia ja mitä sä oot myös tottunut tekemään, että et sä niinku laita sun koko elämää yhtäkkiä uusiksi sen takia, että sä haluaisit nyt niinku ottaa sun kaikki kyvyt käyttöön, että se on niinku pitkä prosessi kumminkin. Niin kyllä. Että ei sitä ole silleen, että no luen tän yhden kirjan ja nyt muutan mulla koko on niinku, muutan koko elämäni. Niin. Ei se niinku ihan silleenkään toimi. Joo, ei kyllä se. Et siksi toi aikaisempi kohta, missä oli toi tule ihmiseksi, joka olet, niin mulla ei tullut oikein ajatuksia siihen, koska musta tuntuu, että mä en ehkä osaa niinku kuvailla sitä niinku tällä hetkellä silleen, se on tosi niinku, vaikea. että millainen ihminen mä nyt olen tai silleen, että sitä on niinku vaikea hahmottaa välillä. Niin on, ja se on tosi vaikea kuvailla jotenkin mullakin niinku
ei mulla tullut oikeastaan mitään muuta kuin se yksi ajatus siihen. Se on aika haastava. Mutta oliko siellä vielä jotain muita kyssäreitä, mitä voitaisiin vielä pohtia? Siellä oli aika hyviä. No yksi, mitä mä voisin tähän vielä nostaa, mikä on ollut ehkä mulle semmoinen kaikista tämmöinen merkityksellisin ajatus, mitä mä oon tajunnut. Ehkä niin kuin sitä kautta ruvennut vielä miettimään enemmän sitä, niin kuin mikä on mulle merkityksellistä. On se, että kun mä luin tota kirjaa, niin tossakin puhuttiin just siitä, että niin kuin, vähän niin kuin, että ihmiselämällä ei oikeastaan ole, ei ole ainakaan vielä tähän mennessä löydetty mitään niin kuin sen niin kuin erikoisempaa tarkoitusta, että miksi me nyt vaikka ollaan tässä. Niin se, että kun sä ymmärrät sen, että vähän niin kuin, että ihmiselämä saattaa olla tai siis ei merkityksetöntä, mutta tarkoituksetonta, niin silloin sä voit ruveta enemmän miettiä itse sitä suuntaa, että mitkä asiat on sulle silti merkityksellisiä, koska tää on vaan niin kuin one time, niin kuin yhden kerran kokemus, kun me eletään täällä, niin se, että sä elät semmoisen elämän, mitä sä itse just haluat elää, ja mitkä tuo sulle merkityksellisyyttä, etkä sä välttämättä enää elä semmoisen, niin kuin jonkun, että ihmiselämällä on joku todella iso tarkoitus. Silloin sä et ehkä luo enää semmoisilla sun elämän asioilla semmoista niin kuin maailman tärkeintä tarkoitusta, että mun on nyt pakko olla ykkönen vaikka tossa lajissa, tai mun on nyt pakko saavuttaa joku kultamitalli, koska mitäs sitten? Niin. Vähän niin kuin silleen, että toki sit sä voit luoda siitä merkityksen itsellesi, että kun mä saavutan ton kultamitallin, niin sit sä oot niin kuin vaikka tyytyväinen siihen, että no se oli kiva haaste. Se voi olla ehkä se merkitys siinä. Mutta se, että sä et enää luo niin isoja mittasuhteita sille jollekin yhdellä asialle, että se on mun elämän tarkoitus, koska se rakentaa tosi paljon sun persoonaa myös sen ympärille. Että mä oon nyt tällainen ihminen, koska mun elämän tarkoitus on vaikka juosta 100 metriä jossain tietyssä ajassa tai vaikka lyödä kunnari pesäpallossa tai mikä tahansa sit onkaan. Niin. Mutta sitten mikä tulee mieleen, että ylipäätään tuommoisten juttujen miettiminen, niin se vaatii niinku sitä sellaista niinku pysähtymistä. Ja että sä niinku oikeasti niinku kohtaat niitä sun juttuja, mitä sun päässä liikkuu. Et niinku, täällä oli just meillä oli kysymyksenä myös tänne, että niin kuin, miten moderni elämä vaikuttaa tähän, että miten esimerkiksi kiire vaikuttaa siihen elämän merkityksellisyyden kokemukseen. Et jos ei sulla ole niin kuin aikaa ajatella ollenkaan sitä, niin sit se varmaan ehkä perustellaan niin kuin, vähän niin kuin jotenkin pintapuolisemmin se elämän merkitys, tai niin kuin se sivuutetaan ehkä kokonaan tai jotain, vai mitä sä ajattelet siitä? Joo, ja sitten siinä on just se kiire ehkä on semmoinen asia, mikä niinku, jokaisella totta kai on kiire, mutta sitten pitäisi vaan niinku osata luoda semmoisia arkea semmoisia hetkiä, missä ei ole oikeasti mitään, ja sä et, niinku just edellisen jaksoon viitaten, että sä et stäkkää jotain niinku tämmöisiä dopamiinilähteitä, vaikka että sä nyt katot telkkaria, syöt hyvää ruokaa puhelimen heti työpäivän jälkeen, vai että olisi jossain kohtaa sellaisia hetkiä, kun sä pystyt olemaan omien ajatustesi kanssa, jotta ne kehittyy ne ajatukset, ja jotta sä pystyt ajattelemaan vaikka, että millainen ihminen mä haluan, vai haluanko mä edes tehdä tuota työtä vaikka vuoden päästä, tai haluanko mä harrastaa näitä harrastuksia, mitä mä nyt harrastan, tai onko ne oikeasti sellaisia juttuja, mitä sä haluat tehdä välttämättä? Niin, vai onko sä vaan aina tehnyt niitä ja sit sä et ole ikinä kerennyt niin pysähtyä ja ajattelemaan, että miksi sä teet niitä? Niin, mutta se ei ole helppoa. Niin, ehkä silleen, että sellaisten asioiden äärelle olisi varmasti hyvä pysähtyä silleen just vaikka vähintään vuoden välein, mutta mieluiten useamminkin, mutta se, että ei sitäkään niin voi sit koko aikaa miettiä, että sit se menee ihan sellaiseksi, että sit sä oot ihan, että mitä, joo, ei, ja siis, mitä merkitystä tällä nyt on, että mä vien roskat ulos tai jotain. Ei, ei. Kyllä se just nimenomaan sekin, että joku yksi ajatus kerrallaan, sekin on yksi hyvä sääntö. Sitten toinen sääntö on se, että ihminen, ketä ajattelee, niin sillä ei ole mitään muuta ajateltavaa kuin ajatukset. Sekin, että jos sä ajattelet liikaa, niin liikaa ajattelua on myös liikaa ajattelua, että sitten ei niinku, sit saattaa tulla ahdistusta ja ylipäätänsä niinku se, että sitten ei tule pian mistään mitään, kun sä vaan elät sun omissa ajatuksissa.
Niin. Että se nyt ei ole ehkä se tarkoitus, vaan se, että välillä on niinku hyvä kyseenalaistaa sitä, että onko joku juttu niin, enää se on sun totta. juttu. Niin, esimerkiksi mulla kävi silloin, kun mä harrastin yleisurheilua ja sitten mä jossain kohtaa aloin miettiä, että mä muistan, kun mä olin siellä Kalevan kisoissa ja sitten mä aloin miettiä, että mä kattelin siinä ympärillä, kun se oli mulla niinku oikeasti tavoite, että mä pääsen sinne. Ja sitten mä olin siellä ja katselin, että onko tää nyt sitten sellaista, niinku, mitä mä niin kovasti niinku halusin. Tai silleen, että musta tuntuu, että mä en sit niin paljon jotenkin kliseisesti sanottuna niin nauttinut siitä matkasta sinne, vaan että mulla oli vaan se, että tonne mä niinku haluan ja sitten että en mä sit vaikka tykännytkään niistä reeneistä ihan silleen, miten olisi voinut, tai että se ei vaan sit oikeasti ollut mun juttu. Niin sit kun mä kyseenalaistin sen, niin sit mä olin, että hei, että no et ei tää nyt sit oikeasti olekaan semmonen, että mikä mua enää kiinnostaa, vaikka se on niinku ollut pitkän aikaa niinku osa mun elämää. Että silleen, että ei sit ollut niinku kaikista helpoin nyt päästää irti silleen, niinku, että heti tosta noin vaan, mutta niinku että se oli niin kuin hyvä kyseenalaistus ja silleen, että aina jos jotain niin kuin, joku asia vaikka lähtee elämästä, niin sitten se tuo joku uuden asian tilalle tai niin kuin luo jonkun uuden mahdollisuuden, mitä sitten ei olisi voinut niin kuin ajatella vaikka silloin aikaisemmin. Niin kyllä, ja sitten kun tuossa on kuitenkin se pointti, että jos mietitään, että jos sä valitset jonkun yhden asian, mihin sä keskityt täysillä, mitä sä teet niin kuin täysillä, niin sä luot sen niin kuin sun persoonan jopa sen ympärille, että hei, mä olen tällainen, mä teen näitä asioita. Niin. Sitten kun se, niin kuin, jos sä pikkuhiljaa päästätkin irti siitä, niin sä huomaat, kuinka paljon se asia on voinut sulkea sulta sun elämästä kaikkia sellaisia asioita, mistä sä et ole niin kuin edes tiennyt, että sä voisit tykätä vaikka. Niin. Että joku juoksija ei vaikka ikinä ole voinut kuvitellakaan, että se olisi tykännyt maalaamisesta. Mutta sitten kun se vähentää sitä juoksemista ja ei ajattele sitä enää niin kuin elämän ainoana ykkösprioriteettina, niin sitten se rupeakin siirtyä ja huomaa sieltä, että hei, tämä maalaaminen onkin kivaa, että mähän voi maalata ja juosta. Niin. Että se on niin kuin ehkä, se on tosi helppoa ehkä myös nykyyhteiskunnassa niin kuin pysyttäytyy aina niissä samoissa ja olla silleen, että no tämä yksi juttu on ainakin mun juttu. Niin. Ja se on ihan ymmärrettävä. Mulla on myös ollut tällainen kokemus niin kuin siitä, että esimerkiksi niin kuin, mä oon tosi paljon tykännyt niin kuin reenaa kuntosalilla ja se on ollut aina mulla semmoinen, että joo, että nyt mä niin kuin teen tätä hommaa ja mä lähdin fitnekseen ja oli silleen, että joo, että mä lähden kisaamaan jossain kohtaa ja mä niin kuin söin ruokavalion mukaan ja kaikkea. Se oli ehkä sellainen, että joo, tätä mä haluan tehdä, mutta sitten mä rupesin miettimään siinä aika nopeastikin melkein sen jälkeen, siinä oli ehkä 1,5 vuotta, niin rupesin miettimään sitä, että onko tämä, miksi mä haluan tehdä jostain tietystä yhdestä asiasta mun elämän yhden keskipisteen. Niin. Että miksi mä voi olla semmoinen moniosaaja, tai miksi mä vois vaikka tykätä maalata tai tehdä podcastia tai niin kuin, käydä silti vaikka siellä kuntosalilla ihan samanlainen tosissaan, mutta en tavoittele mitään ulkoisia päämääriä. Niin. Mä voin silti olla ihan samanlainen ihminen ja yhtä hyvä niissä asioissa, mutta mä en vaan tavoittele mitään ulkoisia päämääriä. Niin. Se on joo. Mut semmoinen. Ehkä vähän sama sullakin kyllä toi mikä toi niin. Yleisurheilu. Niin. Et meillä on aika lailla samanlainen toi tarina. Niin. Aika mielenkiintoista. Joo. Olisiko jotain vielä tosta liittyen tohon niin kuin merkityksellisyyden luomiseen ja kokemiseen tosta, että miten niin kuin toi moderni elämä tai niin kuin nykyään, mikä se on? Miten nykyyhteiskunta vaikuttaa siihen, että jos mietitään niin kuin yhteisöllisyyttä ja yhteenkuuluvuutta, joka oli yksi niistä peruspilareista, mikä oli niin kuin tärkeä asia, että niin et onko sen tunne niin kuin vähentynyt nykyyhteiskunnassa ja että miten se vaikuttaa ihmisten kokemuksiin ylipäätään. Niin, tuossa on varmaan tosi monta eri aspektia. Tuossa on ehkä se, että ihmiset ehkä tietyllä tavalla on ennen kuulunut niin kuin työ- ja vapaa-aikana erilaisiin yhteisöihin ja vieläkin ehkä nykyään kuuluu. Niin. Mutta sitten se, että enemmän on tullut sellaista ajattelua, vähän sellaista suoritusajattelua, että me niin kuin yksilöinä suoritetaan asioita töissä. Ja sitten se on ehkä vaikuttanut osaltaan sit myös siihen, että ihmiset hakee ehkä enemmän vapaa-ajalla nykyään sitä semmoista niin kuin yhteenkuuluvuuden tunnetta. Niin. Että ehkä enemmän se on ollut ennen jossain kohtaa silleen
töissä ja vapaa-ajalla. Toki mä en siis tiedä, koska mä en ihan hirveän kauan vielä ollut työelämässä, enkä ollut varsinkaan missään niin kuin tosi monessa työpaikassa, missä olisi nähnyt näitä. Toki se voi myös olla toisinpäin, mutta ehkä... Niin, no mutta jos miettii jotain niin kuin opiskelun näkökulmaa. Niin. No se on ehkä aika surullista, että se painottuu aika paljon semmoiseen juhlimiseen ja sitä kautta ehkä mutta sitten jos ei mietitä sitä juhlimista, jos sen juhlimisen nyt niin kuin ottaa pois, että miten se muuten luo vaikka yhteisöllisyyttä, niin se, että just jos kaikki opinnot on vaikka etänä tai niin kuin verkossa ja sä luet vaikka kirjaa ja suoritat tenttejä, toki on se ollut aikaisemminkin varmasti niin, mutta että sit sä niin kuin voit tehdä sen käytännössä vaan niin kuin kotona. Ja et ei ole mitään sellaista niin kuin oikeasti yhteisöllistä tekemistä, ellei se sitten ole jotain niin kuin juhlimista. Niin siis nimenomaan just se, että nykyään on annettu enemmän mahdollisuutta siihen, että sä voit tehdä etänä kaikki. Oikeastaan tosi paljon etätyötkin. Niin. Mutta se, että sit se opiskelijan näkökulmasta ainakin itse voin sanoa, että kun aloitin opinnot, niin mä koen, että mä oon ehkä sellainen ihminen, että mä en välttämättä jäänyt hirveästi niin kuin paitsi, että mulla on syventynyt niiden ihmisten kanssa ihmissuhteet, kenen kanssa mä oon kuitenkin viettänyt aikaa ja niin kuin tälleen vapaa-ajalla näin, ketkä ei myöskään välttämättä ollut siellä juhlimassa. Mutta sitten se, että kyllä mä koen, että mä olisin voinut tutustua paremmin, jos mä olisin mennyt sinne juhlimaan niin kuin muiden opiskelijoiden kanssa. Mutta ehkä sieltä puuttuu just semmoinen, niin kuin, puuttuu sieltä jotain semmoista yhteisöllistä tekemistä, mikä ei välttämättä liity enää siihen alkoholiin ainakaan. Paljon mun mielestä kyllä vaikuttaa myös se just, että pystyy tekemään asioita etänä ja sitten niinku sosiaalinen media siihen. Että sitten se ei ole sellaista niin kuin face to face tapahtuvia juttuja. Kyllä. Ja sitten tässähän niin kuin täytyy totta kai aina ottaa huomioon se, että jos me puhutaan näistä asioista, niin mehän puhutaan vaan niin kuin omasta näkökulmasta. Että eihän me totta kai me ei tiedetä kaikkia näkökulmia. Niin. Ja se, että jos mekään ei oltu työelämässä, niin ei me voida sanoa varmaksi, että mitä se työelämä nyt loppujen lopuksi jollakin on. Vaan nämä on aina niitä meidän näkemyksiä asioista, että miten me ollaan koettu ja nähty asioita. Niin. Et mun mielestä se vaan todella älykästä ja täytyy aina muistaa sanoa, että hei, että ei me tiedetä kaikkea, me puhutaan vaan omasta näkökulmasta. Niin, juuri näin. Niin. Totta. Otetaan tähän loppuun nyt tällainen lopetuslause täältä kirjasta. Katsotaan joku hyvä aforismi. Joo, niin mennään sillä. Joo. Tosta. Ei siinä ollut mitään. Ei ollutkaan. Noniin. Okei. Täältä. Tutkimusten mukaan toisten auttamisella voi olla yllättäviä terveysvaikutuksia. Myötätunto on keskeisen tärkeää ihmisen hyvinvoinnin kannalta sekä niille, jotka sitä tarjoavat, että niille, jotka saavat sitä osakseen. Tän on kirjoittanut siis Monica Worline ja Jane Dutton, Awakening Compassion at Work 2017. Okei, eli myötätunnolla on iso osa merkityksellisyyden kokemuksessa. Juuri näin. Joo. Jes, siihen lopetetaan ja laittakaa vaikka kirjavinkkejä vielä meille tulemaan, niin saadaan lisää jaksoaiheita ja lukemista meille. Joo, toivottavasti tämä herätti sulla ajatuksia tämä jakso ja nähdään taas sitten seuraavan jakson parissa. Meitä voi laittaa seurantaan tuolla Instagramissa ja TikTokissa nimellä Kirjakäst. Jep. Morjes. Moikka.